radan maalia ja Kimi Räikkönen ottaa toisen voittonsa Spaan radalla. Voitti täällä viime vuonna ruudusta 10, nyt lähti ruudusta 2 hävittyä Montoyalle. Hiuksen hienosti aikaa, jossa ruudusta 2 on tulossa tämän kilpailun voittajaksi. Ja sitten tuskin enää mikään voi estää. Laitetaan nyt ripustukset ja vetoakselitkin kestää tällä kertaa ihan loppuun asti. Bussipysäkin mutkat. Vielä viimeinen puristus ja Räikkönen tulee voittajana maaliin. Ja näinköhän Kivillä on tietoa siitä, että Montoya on jälleen kerran hieman siellä saanut säätöä aikaiseksi. Räikkönen voittaa kilpailun. Ron Dennis ei kuitenkaan siellä hirvittäviä juhlatunnelmia jostain syystä virittele. Ralf Schumacher ajaa muuten sitten viimeisellä kierroksella kisan nopeimman kierroksen. Itse asiassa toiseksi viimeisellä. Hänellä on vielä pieni mahdollisuus tavoittaa Villeneuve, joka on siellä 6 ja vain 2 sekunnin päässä. Eli olisi kiva nähdä nyt, jos on...